kaikkea lähti siis siitä tietysti, kun näitä ruvettiin myymään näitä Hennalan rakennuksia täältä, niin katsottiin, että onpa hienoja, että tästähän tämmönen kannattaisi napata pois kuleksimasta, ja onneksi me saatiin tää, ja tässä oli infra sillai hyvin valmiina, että Intti oli tän karvan reilu 10 vuotta sitten rempannu piirun päälle kahvilastandardit täyttävin tämmösiin toimenpiteen, ja toki myös museohan tässä oli jo aikanaan, että ei tää ollut jalostusta vaan, tää oli sillai meille oikein hyvä.